Teurastaja, tässä terve. Posti toi pari kappaletta lisää näitä Discmanian Mystery Box punaisia, eli Red. Joten käydäänpä avaamaan. Tehdään niin, että avataan yksi boksi kerralla. Pannaan tämä toinen vielä odottamaan omaa videota. Aika tarkkaan on tiedossa, mitä täällä voi olla. Täällä on niitä kivikiekkoja 3 ja sitten on muita kiekkoja 5 kappaletta, eli 8 kiekkoa yhteensä muistaakseni. Ajatuksena tämän boksin osalta mulla on niin, että tästä menisi osa kiekoista tuonne teurastajan frisbeegolf-kisan palkinnoiksi. 9. päivä joulukuuta Oulussa pelataan Pure Champion 2023 kisaa ja teurastaja on tuohon Hiirosen radalle suunnitellut oman leiskan sitä kilpailua varten. Semmoisen leiskan, mikä soveltuu hyvin putterikisaan. Pure Champion kisassa heitetään ainoastaan pureella, tämmöisellä Opto Ice Orbit pureella. Ja se kiekko kuuluu kisapakettiin. Mutta ajattelin, että olisi kiva, jos sinne on kiva, hyvin tullut osallistujia, niin saataisiin sitten näiden podiumin palkintojen lisäksi. Siinä on tilattu yksilölliset pokaalit kempereläistä taiteilijalta teurastajan tapaan. Ja saataisiin sitten jotakin tavarapalkintoja, niin mukava olisi antaa kiekkoja sinne sitten hyvin onnistuneille. Ja tässä vaiheessa kiitos myös Dry Grip Animalsille, joka on siellä hostaamassa CTP-kisaa. Ja siihen tulee tietenkin Dry Grip Animalsilta sitten omat tavarapalkinnot. Mutta sen mainoksen jälkeen voitaisiin mennä avaamaan tätä boksia ja katsomaan, että mitä sieltä tulee. Teipit auki ja boksi auki perinteiseen tyylin, että teille ei näy mitä sieltä tulee, eikä toivottavasti mulle itsellekään. Täällä päällimmäisenä on tämä kartta tutusti. Tämä on näytetty jo edellisellä videolla, pannaan tuohon syrjään. Ja sitten täällä on tämä raaputusarpa. Täältäkö rapsuttaa tuon koodin auki, niin sen voi syöttää sitten tuolla Discmania Store EU:ssa, niin kun on kirjautunut sisälle, niin voit sieltä syöttää sen koodin sinne. Ja silloin sulla tulee mahdollisuus saada se Cloudstone. Mutta se tarvii toisenkin koodin, tämän punaisen koodin lisäksi tarvii mustan koodin, eli mustasta Mystery Boxista saa niitä mustia koodia. Teurastajalla siellä on jo yksi koodi niin kuin syötettynä. Ja nyt kun mulla on toinenkin koodi ja kolmas koodi, jos käypi niin hullusti, että tulisi vielä lisäksi niitä mustia boksia hommattua enemmän kuin yksi kappaletta, niin silloin voi saada useamman Cloudstoneenkin hommattua. Mutta koska se järjestelmä siellä nettisivulla on tehty niin, että sinne syötetään vain yksi punainen koodi ja yksi musta koodi, mutta jos sulla on enemmän niitä koodeja, niin sitten sinun täytyy erikseen olla yhteydessä sinne Discmanian henkilökuntaan, jotta voit saada oikeuden lunastaa useampia Cloudstoneja. Se siitä. Se oli tämmöinen teurastajan niksipirkkahomma, joka on teidän hyvä tietää. Ensimmäinen kiekko täällä on varmaan se PX3. Katsotaan, minkälainen se tulee. Joo, kyllä, PX3. Tämä on hyvin samanlainen kuin mikä oli teurastajalla siinä ensimmäisessä lootassa. Tästä vielä tähystän, ettei täällä ole pohjastämppiä, jossa olisi se hieno, upea manianite-väri. Tämä ei ole manianite-väri, vaan tämä on ruby. Ja tämä on ihan itse asiassa ihan samanlainen kiekko kuin mikä tuli siitä edellisestä boksista. Myös väri on täysin sama. Katsotaanpa, olisiko käynyt niin, että tässä boksissa on kaikki kiekot täysin samanlaisia kuin siinä ekaa boksissa. Tuskinpa sentään, mutta kohta se selviää. Jos et ole katsonut sitä ekaa boksin unboxausta, niin pannaan linkki tuohon vielä, niin pääset senkin kuikuilemaan. Ja lisäksi teurastajalta löytyy soittolista, jossa on kaikki vuoden 2023 unboxaukset, niin Discmaniat kuin Prodigyt. Sitten sinne tulee ainakin myöskin varmaan Glass-diskiä. Ja sitten sinne tulee MVP:n Kyrobalo-osa on siellä. Ja sitten Kristin Tattarin Grand Slam Box on tarkoitus myös unboxaa. Ainakin nämä. Seuraava on nopea kiekko. Ja täältä löytyy tämmönen Misprint FD1.
C-Line. Sanoisin, että tämä on misprintti tai X-outti. No, ihan kummin vain. Täällä näkyy, että täällä on jotakin mustaa pikkusen tullut tänne kiekon reunaan ja tänne taakse kanssa. Sen takia tästä on tullut tämmöinen X-out kautta misprint-tapaus. FD1 en ole heittänyt, eli tämä on tätä uutta Ruotsin tehtaan tuotantoa C-Line FD1. Hieno kiekko. Ei tästä muuta. Tämä on varmaankin niitä ehokkaita, jotka voisi mennä sinne palkinnoksi. Panhanpa se tuohon eholle. Puree Champion kisaan palkinnoksi. Sitten on, tämä vaikuttaisi olevan joku tämmöinen taktik-tyyppinen. Saattaisi olla MD5, mutta katsotaanpa. Taktikki, sininen taktikki, Exo Soft Movilla. Ja teurastajahan sai ekaboksistakin taktikin. Tämä on ehdottomasti semmoinen, joka lähtee nyt sitten tuonne myös sinne palkinnoksi Puree Champion -kilpailuun. Seuraava kiekko. Nyt on löytyy sitä Flex 1 ja tämmöistä terävärimmisempää. Olisiko se sitten FD, PD, FD 3? Katsotaanpa. Mutta väittäisin, että tämä on sitä Flex 1. Tuntuu niin pehmoselta. Kyllä, täältä löytyy Doomstone. Ja Flex 1 C-Line FD 3. Tämmöinen kirkas muovi. Ei ole ihan semmoinen crystal clear, tai tämä kansi on itse asiassa, siitä näkyy varmaan läpi teurastajan naamakin nyt. Kansi on ihan tuommoinen täysin kirkas, mutta sitten rimmi on tuommoinen vähän samajampi. Ja FD3 on sinänsä kaikille kansalle tuttu kiekko, ja tämä on kanssa näitä reinvented kiekkoja, ja tuo C-Line Flex 1 muovi on nyt eka kertaa markkinoilla näissä Mystery Boxeissa. Tässä on kivasti tuommoinen kaksivärinen stämppi. Tässä on hopea ja musta. Aika ovela. Tämmöistä kivikiekkoa teurastajalla ei ollut kuin FD3. Panhan se tuohon nippuun. Ja jatketaan matkaa. Terävärimminen, jäykempi muovinen kiekko. Voisi olla jotain Enigmaa. Voisi olla DD3. Voisi olla Cloudbreakeria. Voisi olla Paradigmia. Katsotaan mitä se tulee. DD3, Reinvent Your Game, S-Line muovilla. Itse asiassa teurastajalla ei taida olla yhtään näitä Uranin DD3 ja S-Line muovilla. Mutta, katsotaan paljon painaa. 173 grammaa. Tämä on kans niitä keikkoja, mitä voitais laittaa sitten palkintokiekoksi Puree Champions-kilpailuun. Seuraava kiekko on taas tämmönen. Ihan tuntuu kyllä niin kuin taktikilta. Yksi taktikki on tullut, tuskinpa niitä on kahta. Tämä voisi olla myös metodi. Ja tämä on kovempaa muovia selkeästi. Eli olisiko Hard Exoa. Ja tämä on X-Outti kiekko. Tässä on tuommoinen Timberhook stämppi myöskin, niin kuin näette. Ja kiekkona on Method. 173 grammaa. Ja tiedätte varmaan mihin tämä lähtee. Puree Champion -kisassa alkaa palkintomäärä kasvaa ihan mukavasti. Sitten täällä on, seuraava keikkokin on tämmönen Midari. Ja voisiko olla joku MD1 tai vastaava. Saattaa toki olla joku Originikin. Mutta katsotaan mikä sieltä tulee. Sieltä tulee Iron Samurai 4. No niin, kappas. Tämähän on upea keikko. MD3. Tämä on itse asiassa Eagle McMahon Signature Series Chroma MD3. Näitä mulla jonkun verran on oman muistin mukaan, koska mulla on kaikkia Iron Samuraita, paitsi ykköstä mulla ei tai olla yhtään. Mutta tuo on varmaan semmoinen, mikä menee tuohon pinuun anyways. Sitten on vielä pohjalla täällä jotakin. Niin kurkkaan vielä, onko täällä mitään. Täällä on pinssi myös. Siinä ekaboksissa mulla ei ollut pinssiä ollenkaan syystä tai toisesta. Täältä löytyy tämmöinen Discmania Mystery Box pinssi. Näin. Ja nyt on teurastajalla semmonenkin. Ja sitten mennään sinne ihan pohjalle. Ja meillä on nyt kaksi tuommoista stonea tullut. Niin katsotaan tulisiko täältä sitten, tai täältähän tulee sitten se kolmas stone. Ja tämä on kans leveä rimmisempi kiekko. Se voisi ehkä olla sitten PD tai Instinkti tai DD tai jopa FD. Mie ehkä lähtisin siitä liikkeelle, että mä voisin olla DD. Mutta katsotaan mikä se tulee.
Täältä tulee Neo PD, Phenom Stone. Ja ensimmäisessä laatikossa oli myös teurastajalla Neo PD. Se oli semmoinen ruubi, eli punainen väri. Ja nyt on tämä väri on Crystal. Tämä on minun mielestä hienompi väriltänsä tämä Crystal ehdottomasti kuin se punainen. Punainen oli niin punainen, että se ei ollut edes tuommoinen ruubin värinen. Tai no, mitä saattoi se olla? Ja nyt on tämä louta auki. Ja tämä olikin nopea video tällä kertaa. Teurastajakin voi tehdä näköjään unboxing videoita melko nopeasti. Näin sitä oppii, kun tekee näitä. Kurkataan mitä tuli. Tämä oli se metodi. Menee sinne Pure Champion kisan palkinnoksi. Sitten oli DD3 S-Line myös sinne palkinnoksi. Taktikki Exo Softi muovilla Pure Champion palkinnoksi. Sitten oli tämä FD1, tämä on X-Out, tuolla lukee itse asiassa tuossa stampissa, niin tämä lähtee myös sinne palkinnoksi. Siinä on sillä lailla kivasti, että meillä on 4 sarjaa siinä. On MPO, FPO, sitten on 15-vuotiaat tyttö- ja poikajuniorit. Niin jokaiseen sarjaan on nyt sitten kiekkopalkinto. Ja sitten näiden 4 kiekon lisäksi tuli 4 kiekkoa, mitä teurastaja tässä vaiheessa jättää itselle. Eli nämä Phenom Stone, Neo, muovilla olema PD. Maailman historian ensimmäistä kertaa löytyy myös PD:tä nyt tämmöisellä Neo-muovilla. Ja aikaisemminhan on ollut tietenkin S-Line ja C-Line ja kaikki. Ja nyt on Evolution Neo-muovi. Sitten oli meille kaikille tuttu Iron Samurai 4 ja MD3. Tämä on kelpo midari. Ihan käyttökiekkonakin hyvä. Vaikka teurastajilla on näitä useampia, niin en nyt sitten tässä vaiheessa tätä laita eteenpäin, vaan jätän itselle, koska boksinkin olen itse maksanut. Sitten oli Doomstone, eli FD3 Flex C-Line, Flex 1 C-Line muovilla. Ja tämmöinen aika kristallinkirkas ja kaksivärinen stämppi. Ja nyt löytyy Doomstone myös teurastajan valikoimasta. Ja sitten oli tämä Iron Stone, joka sattui vähän tämmöisellä ruuvivärityksellä. Ja näitä teurastajilla on nyt 2. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Seuraavaksi aletaan unboxaamaan ja kuvaamaan tätä 3. punaista boksia. Ja katsotaan, mitä se sisältää. Ja katsotaan, mihin sieltä menee sitten palkinnoksi kiekkoja. Meneekö arvonta vai mitä niille tapahtuu. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja ei muuta kuin niitä hyviä heittoja sulle. Se on moro.